Ootteko koskaan kuulleet vaietusta sankarista nimeltä Tao Xiao? Hän oli mies, joka ei pelännyt parantaa elämänlaatuaan kirjaimellisesti hyppäämällä pois siitä piinaavasta oravanpyörästä, jonka vaikutuksen voi nähdä esimerkiksi joulusta sekaisin menneiden naisten perässä, raahustavien sisältä kuolleiden ihmisraunioiden tyhjistä ja lasittuneista katseista. Vuonna 2013 eräänä historiankirjojen sivuille vereillä kirjoitettavana joulukuun päivänä kiinalainen alfa-uros ja puolijumala 38-vuotias Tao Xiao teki 5 tunnin shoppailukierroksen päätteeksi sen, mihin meillä vähämiehillä ja muilla alemmilla elämänmuodoilla ei koskaan ole rohkeus riittänyt. Mä voin kuulla ne kamelin selän katkaiset sanat mielessä. Jos mä käyn nopeasti vielä katsomassa tuon Zaran, Henkkamaukan, Vallilan. Mestari Xiao olisi vain halunnut kotiin tai eskalia. Tästä seuranneen sananvaihdon päätteeksi sankarimme nakkasi kassit seinään ja leiskautti kenkäkaupan edessä ollen kaiteen yli, laskeutuen 7 kerrosta alempana sijainneen myyntikojun päälle. Xiao kuoli välittömästi eikä muita loukkaantunut, joten tapaus päättyi loppujen lopuksi onnellisesti. Marttyyri ja legenda, myyttinen Tao Xiao on nyt paremmassa paikassa. Paikassa, jossa sohvalla tai sängyssä ei tarvitse taistella elintilasta loputtomien tyynypinojen kanssa. Paikassa, jossa ajatus kransseista, kyntteliköistä, kukkavaaseista ja terassin kaiteeseen kiedotuista jouluvaloista päättyy unesta heräämiseen ja ymmärrykseen siitä, että sehän oli onneksi vain painajaista. Paikassa, jossa ei kuule sanoja, käytäisikö katsomassa sulle vähän kenkiä? Paikassa, jossa muumimukeilla, iittalalla, sarpanevalla tai puhkipaskotuilla brändilastenvaatteilla ei ole mitään arvoa. Paikassa, jossa ehdotus päivällistreffeistä kauppakeskuksessa ei osoittaudu myöhemmin katalaksi juoneksi viedä vastahakoinen mies kiertelemään vaatekauppoja tuntikausiksi. Paikassa, jossa olohuoneen akustiikassa ei ole tehty kompromisseja, varsinkaan verhojen takia. Siis sellaisten verhojen, jotka ei edes pimennä, vaikka ne voisikin vetää ikkuna eteen. Paikassa, jossa kodin seinälle ei ilmesty mietelauseita ja motivaatiofraaseja vain siksi, että vuoden 1997 Miss Itälohja-kisan 3. perintöprinsessa seinällä näkyy samanlainen kodin kuvalehden haastattelussa. Paikassa, jossa tietokoneeseen, tuliaseeseen tai eeppiseen ryyppyreissuun huolella harkittu, salainen investointi ei johda kehityskeskusteluun, josta KGB olisi kateellinen. Paikassa, jossa lupaavasti alkanut lauantainen aivoinfarkti kantaa kerralla loppuun asti sen sijaan, että tajuntasi palaa keskellä kauppaa, jossa ei myydä mitään sinua. Mä toivon, että useampi meistä löytäisi rohkeuden ratkaista nämä todennäköisesti miljardeja miehiä, erityisesti kunkin kulttuurin juhlapyhien alla, piinaavat ongelmat luovasti ja lennokkaasti, kuten nykyään tyytyväisen hiljainen idolimme tuolla idässä. Mennäänkö sunnuntaina brunssille? Pitäisikö sun rajoittaa vähän tuota pelaamista? Muistitko imuroida listojenkin päälle? Pitäisikö sinne Jannen synttärille viedä joku onnittelukortti? Live, laugh, love? Ei, opettaa sensei Tao Xiao.